Tervetuloa uuden vlogin pariin. Tänään meikäläinen ajatteli puhua tosta puhelimen käytöstä. Siitä on nyt ehkä jo jonni aikaa pitänyt puhua, mutta se on vähän niin kuin jäänyt, jäänyt toisaalta ja toisaalta mä oon sen jälkeen saanut vähän lisää materiaalia tähän mun vlogautukseen. Eli siis puhelimen käyttö. No, puhelinhan ennen aikaa oli soittamiseen viestittelyyn ja niin edespäin, mutta Lähinnä olisi tarkoitus puhua nykyaikana puhelimen käytöstä, että miten tuota puhelinta nykyään. Puhelinhan on meidän jokapäiväisessä elämässä ihan niin kuin koko ajan. Heti aamulla kun herää, se herätyskello soi siitä puhelimesta. Tyyli aamulla katsotaan jotain siitä puhelimesta, kun syö aamupalan. Matkalla töihin kuuntelee puhelimesta musiikkia, bussissa meikäläinen nappailee pokemoneja. No työaikana nyt puhelinta ei voi käyttää. Joskus sitä tulee tietenkin vilkastua joskus tauvoilla ja ehkä ruokatauolla myöskin. Täyden jälkeen taas puhelin Spotify, Pokemon. Pääsee kotiin, viestittelee kavereille ja äh, oikeastaan koko päivästä sitä käyttää sitä puhelinta pikkuhiljaa kaikkea mahdolliseen. Loppujen lopuksi menee nukkumaan, niin silloinkin kivää selailee puhelinta. Viimeiset jutut, Twitterit, Instagramit, Jodelit, kaikki malliset selaa läpi ja, ja niin edespäin. Et se on niinku perhana kaikessa mukana, mutta ei siinä toisaalta mitään. Et ehkä se hallitsee liikaa tätä nyky, elämää, mutta välillä se jopa haittaa liikaa kaikkia muuta toimintaa. Esimerkiksi mä oon huomannut, että omien striimienkin aikana mä välillä alan selaille puhelinta vaikka jossain Roe, kun nyt on tullut pelattu, niin niissä, niissä siinä kohtaa, kun etsii peliä, niin siinä kohtaa selailee puhelinta ja välillä eksyy sitä puhelinta kesken kaiken. Ja, ja siinä pelin aikana saattaa saada puhelinta jopa, jos tulee jotain viestejä, niin niitä saattaa tsekata sun muuten, että se puhelin oikeastaan pitäisi vaan jättää johonkin siksi aikaa, kun striimaa. Tai sitten esimerkiksi katsoo urheilua telkkarista, niin monesti kun mä katon jalkapalloa tai jääkiekkoa tai niin edespäin, niin mä tykkään sit puhelinta selailla samaan, niin mä saatan missata jotain juttuja. No nyt niin kuin esimerkiksi mä katsoin tuota Suomi-Ruotsi salibändi M-finaalia. Niin se oli paljon mukavempaa kuin katsoa, kun ei selannut sitä puhelinta jatkuvasti, vaan keskittyi oikeasti siihen matsiin oikein kunnolla. Ja käytti sen kaiken aikansa siihen, eikä sitten koko puhelinta vaan räppänyt kesken pelitilanteen ja kaikki. Vaan oli mukava katsoa sitä matsia ja siihen pääsi sisään paljon paremminkin, kuin sitä, sitä, sitä matsia katteli ihan tarkalla silmällä, eikä sille puolivillaisesti samalla puhelinta selate. Ne pitää koittaa tästä lähtien alkaa tekemään enemmän noita asioita sille, ettei tuota puhelinta käytä samalla, koska se oikeasti vie osan keskittymistä ja sitten sä et keskity kunnolla ja nauti kunnolla niistä jutuista, kun sulla on se puhelin siinä koko ajan. Sitten sama homma on tälleen, kun vaikka kavereiden kanssa käy jossain tai näkee tai syö tai kattelee jotain, niin miksi sitä puhelinta pitää räplätä niin paljon? Mä tiedän, että mä itsekin on siihen sortunut ja mä vaan ymmärrän, että miksi. Miksi ei silleen nauti siitä yhteisestä ajasta niin paljon sille, että niin kun silloin kun ollaan yhdessä, niin ollaan yhdessä. Ja kyllä nyt tietenkin aina välillä voi puhelinta tsekkailla ja tälleen, mutta jos se niin kuin enemmän tuntuu menemään siihen, toinen puhuu ja toinen hakkaa puhelimen, niin sitten se joo, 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 joo. Ja sitten sille, jaa, mitä sä sanoit, mä en kuulu, kun mä hakkasin puhelin. Perhana! Ja sitten sekin, kun katsoo jotain leffaa tai sarjaa ja sitten toinen alkaa räppelää kännykkää siinä kesken niin no, kiinnostaako sitä estää homma vai pitäisikö meidän tehdä jotain muuta, jos ei kiinnosta vai... Nämä on vähän hankalia hommia tässä nykyaikana. Mutta on se siis hyväkin, että on toi puhelin. Esimerkiksi justiin no, että mä tykkään kun on musiikkia, niin heti kun mä lähden kotoa, mä kuuntelen musiikkia puhelimesta. Ja esimerkiksi bussimatkat menee paljon rattosammin kuin matkalla nappailee pokemoneja ja kuuntelee musiikkia ja lukee vaikka Twitteristä juttuja. Ja oikeastaan nykyään mun uutisten kattominenkin nykyään on silleen, että mä Twitteriä selaan ja siellä tulee vastaan nämä tärkeimmät uutiset. oikeastaan sitä kautta mä saan mun nykyään tämän mun uutis, uutisvirran oikeastaan Twitteristä. Ne sitten puhelimella toki voi ottaa hienoja kuviakin ja tietenkin just se viestintä kavereiden kanssa on parempaa ja nopeampaa ja kuvia voi laittaa ja kaikkea mahdollista, että se on niinku hyvä. No kyllä siinä on huonojakin puolia. Puhelin on hyvä tämä älypuhelihomma, mutta sitä pitää osata käyttää oikein, eikä liikaa. Vaan sille oikeisiin asioihin, hyviin asioihin, hyvin käyttää ja että siitä tulee oikeasti semmoinen hyvä, ei se pilaa kaikkea muuta sitten siinä samalla. Se voi olla hyvä, mutta se voi olla myös aika huonokin. Jotenkin odottamisesta on tullut kyllä paljon mukavempaa, esimerkiksi bussia otella, se voi saada puheen. Mä en tiedä, onko se jotenkin osaltaan vaikuttanut siihen, että toi odottaminen ja kärsivällisyys on vähän silleen matalemmalla, kun oikeastaan haluaa heti kaiken nyt ja koko ajan pitäisi olla jotain tekemistä. Ja... Sitten jos ei niin bussi heti ja puhelimesta ei just löyä jotain, niin sitä ärsyttää hirveästi ja tälleen. Niin... Tai sitten justi se, kun Puhelina on täynnä kaiken maan juttuja, mutta väli tuntuu, että sä oot oikeasti selannut ja nähnyt kaiken. <laughs> Sekin on niin kumma juttu. Että väli vaan tuntuu, että kaikki, kaikki loppuu, kaikki näkeminen, kaikki on nähty, kaikki on luettu. Ja tuntuu, musiikitkin kuuntelee taas näitä samoja biisejä, ihan kuraa nämä biisit taas. Ja mikä biisi taas sitten skippaa joku 700 biisiä siinä. Ja... siinäkin menee aikaa hukkaan, kun sitten yli sä käyt seitsemättä kertaa sitä jotain Instagramia tai Twitteriä läpi. Onko tänne tullut jotain uutta tai Redditia tai muuta, että sitten ei vaan löyä mitään, mitään, mielenkiintoista. Ja sitten se aika oikeastaan menee siihen, kun sä vaan koita jotain hyvää juttua. Se on kyllä ärsyttävää. Ja sitten väli taas tuntuu, että sitä on niin paljon, esimerkiksi kun nukkumaan menee, niin tuntuu, että sitä on vaan niin paljon, että voisi koko yön vaikka selata ja katsoa videoita ja kaikkea, eikä nukkuu ollenkaan. se on vähän hankala homma. Ja esimerkiksi justiin mullakin on joku miljoona YouTube-video tuolla, tuolla nyt te taas siellä listalla, että katso myöhemmin, niitä pitäisi katsoa joskus. Siellä. niitä on helppo puhelimen vaan lisällä. ding, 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 katso myöhemmin, katso myöhemmin, katso myöhemmin. Ja sitten joskus ehkä ne katsoo 5 miljoonaa vuotta myöhemmin. Kun perhana pitää tehdä kaikki, niin ei kerke. Mutta joo, eiköhän tämä pieni, pieni avautuminen keskustelu ollut tässä. Tuo jotenkin tämä sinänsä tämä joulukalenteri jotenkin ehkä verottaa tänne mun ajatteluun, että joka päivä pitää tehdä video ja höpistä ehkä näihin ja sitten saa semmoista kunnon, Tuntuu, mulla oli tästäkin aiheesta hirveän paljon selitettä, mutta musta tuli, että mä kyllä tiivisti jo vähän niin kuin kaiken yhteen. Toisaalta hyvä, mutta toisaalta mä mietin, eikö nyt jotain puuttuma. Toivottavasti ei. Mutta ei siinä. Mä luin puhelimesta näitäkin muistiinpanoja, että on siihen puhelimeen jotain, jotain hyötyykin. Vaikka mä nyt vähän niin, kuin niin negatiivis näin tähän lähi, mutta on siis puhelin hyvä asia ei siinä. Ties katsellaan taas eri videossa ja seuraavassa videossa ja joka videossa ja kaikissa videoissa ja kaikkialla siihen asti. Hey, hey.